No niin, Kokkelan tänä päivänä pyrotekniikalla tuon raketin sua. Yrittää ampua tuonne Kuopion lahdelle, pari kolme kilometriä ihmisiä. Että lennonjohto ei kannata yhteyttä tietää, että ei tuolta Kanarian saaren nyt koneella. No joo, Petiltä morjesta. Niin me on ammuttu nyt sen raketti, niin pidätelkin sitä Kanarian konetta vähän aikaa. Niin. Laittakin vasta 15 minuutin päästä lentoon. Ok. Pyrotekniikalla laittaa, mutta kyllä laittaa tuosta näin, että mitä se on. Kurttu tänne. Onko? Humahti, humahti. Anna eteenpäin. Pantsaikuksi jopa.